Moi. Me ajateltiin tässä Matin kanssa, että kun me tiedetään, että täällä ihmisillä on toisinaan stressiä, jollain on töitä ja jollain on koulussa kiireitä, niin me tehdään tämmönen pieni stressinpoistovideo. Mulla on tässä edessäni tämmösiä kirjekuoria, jotka on täynnä kuplamuovia. Ja Matti tässä lupautui työntämään tämmöstä toimistotuolia, missä meikäläinen istuu näitten ylitse ja vedän samalla popcornia. Kuulostelkaa sitä ääntä ja kyllä sinne sitten stressit lähtee. Ai hyvä, voit sitten. Joo. Otetaanko vielä takaisin? Joo, otetaan. Okay. Joku suvi tuli tukkaan. Joo. No.